Mä muistan elävästi ne otsikot siitä, millä tavalla suomalaisia ikäihmisiä on kohdeltu tässä maassa, ja minä en voi sitä hyväksyä. Ja sen takia me tarvitaan sääntöjä, me tarvitaan mitoituksia, me tarvitaan laatukriteereitä, ja näistä pitää pitää kiinni, jos me halutaan pitää suomalaisista ikäihmistä huolta, ja minulle se on kunnia-asia. Mutta sen sijaan se, että millä tavalla tämä mitoitus sitten tulee voimaan, niin se on sellainen asia, mitä me aidosti joudutaan tässä tilanteessa tarkastelemaan. En ole itse valmis siihen, että ikään kuin todeta, että no, 0,7 siirtyy johonkin hamaan tulevaisuuteen, mutta voidaan katsoa, tulisiko siihen väliportaita, 0,65 ja sitten myöhemmin 0,7. Ja esimerkiksi tässä budjettiriihessä hallitus teki päätöksiä, joilla me pyrimme tähän tilanteeseen tuomaan helpotusta. Esimerkiksi tämä hoiva-avustajien koulutusmäärien lisääminen. Kyllä, eli se ei ole mitätön juttu. Kiitoksia. Eli kyllä tätä työtä koko ajan tehdään, mutta kokoomuksen vastaus on se, että ei tehdä mitään. Ei mitoituksia, ei lisää koulutuspaikkoja, ei paranneta näitä palveluita ja jätetään meidän ikäihmiset heitteille. Kiitoksia, kiitoksia. Ethän sinä noin voi sanoa. Mitä te olette tehneet hallitusvastuussa viimeisten vuosikymmenten ajan tämän asian eteen? Ette yhtään mitään. Sanna, kiitoksia. Tämä riittää. Anna Petterille lyhyen kommentin tähän, ole hyvä. Tässä vastaus on taas SDP:ltä, joka on 4 vuotta vetänyt tätä asiaa, että mutta kun kokoomus. Nyt on SDP-vetoinen hallitus ja nyt tänään ne vanhuspalvelut on kriisissä. Kotihoidossa riutuu ihmisiä, ei ole tarpeeksi hoitajia. Tämä on teidän vastuulla nyt. Meidän on oikeus kysyä teiltä, miten te korjaatte ne asiat. Juuri kertoo, hyvät panelistit, hyvä. Petteri, mitä te tekisitte, nyt, kun te ette ole tehneet mitään ja sen vuoksi tähän on pitkällä aikavälillä ajauduttu? Mitä te olette valmiita tekemään seuraavassa hallituksessa? 4 vuotta oli. Hyvät ystävät, ennen kuin annan muille puheenvuoroja, ei dominoida ilmatilaa liikaa.